Tervetuloa takaisin mun YouTube-kanavalle. Tänään mä tuun tekemään vihdoinkin tämän videon, mistä mä oon ihan sikakauan puhunut mun Snapissa ja mun Instassa. Eli tää video tulee nyt olemaan vähän niin kuin jatkoa tälle Linda Testaa-sarjalle, koska mulla on nyt täällä näin paljon eri tuotteita, mitä mä oon nyt testannut, ja mä käytän näitä nykyään mun niin kuin melkein päivittäisessä hiustenhoitorutiinissa. Mä tuun myös näyttää teille mun hiustenhoitorutiinin ja näyttämään teille, miten mä saan tämmöset kiharat mun hiuksiin ja mitä välineitä mä käytän siihen. Okei, eli nyt mennään heti ensimmäiseksi niihin tuotteisiin, mitä mä käytän, kun mä menen suihkuun. Eli mä kerron tavallaan nämä tuotteet samalla, kun mä käyn tätä mun rutiinia läpi, ja aloitetaan nyt siitä, että kun mä menen suihkuun, niin mitä tuotteet mä käytän siellä. Eli koska mun hiuksethan on värjätty aika monta kertaa, niitä on just vaalennettu, ja muutenkin mä käytän lämpöä niihin melkein joka päivä, joten ne on aika huonossa kunnossa, niin sen takia mä käytän tosi paljon mun hiustenhoitorutiinissa tuotteita, mitkä on kosteuttavia. Ja tällä hetkellä mä käytän tätä Moroccan Oilin Repair-sarjan shampoot ja hoitoainetta. Tää tuoksuu ihan sikahyvältä. Musta täällä koko Moroccan Oil-sarjalla on joku semmonen tosi kiva ominaistuoksu, että se ei ole semmonen liian jotenkin parfymimäinen, mutta se ei ole myöskään liian semmonen mummomainen. Tää shampoo on ihan sairaan hyvä, tästä mulla ei ole mitään huonoa sanottavaa, paitsi no yleisesti nämä purkit on tosi pieniä, tää on vaan 250 milliä, kun mä oon käyttänyt ennen tyyliin niin Tresemeen ja kaikki tämmösiä, mitkä on ihan sika isoja, niin mä oon ollut tottunut siihen. Mutta mulla on ollut tää käytös about 3 viikkoa ja mulla on mennyt ehkä tähän asti nytte. Tää hoitoaine ei ehkä ole ihan tarpeeksi semmonen kosteuttava ja semmonen, että se selvittää mun hiuksia tarpeeksi, koska mä joudun laittaa ihan sairaasti tätä, jotta mun hiukset ei olisi ihan takussa sen jälkeen, että mä oon pessyt ne shampoolla, just koska ne on niin huonossa kunnossa, niin välillä kun tää ei riitä niin kuin itsessään, niin mä käytän tätä Moroccan Oilin hiusnaamiota. Ja tää hiusnaamio on nimeltään Hydration, ja tää on siis ihan perus hiusnaamio, tämmöstä tosi paksua koostumukseltaan, ja tääkin tuoksuu ihan sikahyvältä, niin tää on mun mielestä sit taas tosi hyvä, että tää kosteuttaa tarpeeksi, jos ei tällä tunnu, että tulee tarpeeksi kosteutta. Voisin antaa näille arvosanaksi 4/5, koska tää purkki on niin pieni, mutta muuten tää tuote on hyvä. Tää olisi ehkä 2 tai 3/5 mun hiuksille. Tää ei ole ehkä tarpeeksi niinku, selvittävä ja kosteuttava. Ja tää on 4/5. Tää on tosi hyvä, mutta mä oon myös kokeillut semmoista, mikä sopii ehkä paremmin mun hiuksille. Ja koska mähän oon vaalentanut mun hiukset, niin mulla on pakko olla myös joku hopea shampoo. Niin tällä hetkellä mä käytän tätä Biosellin Silver Shampoota. Tää on tosi hyvä kans. Mä oon ennen kokeillut vaan L'Orealin sitä isoa hopea shampoota, ja se ei mun mielestä kyllä toiminut melkein yhtään. Mut nyt mä oon kokeillut tätä jo varmaan 2 kuukautta, ja tää on siis ihan superhyvä, että vaikka mun hiukset oli vaalennettu viimeksi syksyllä, kun mä aloin käyttää tätä, niin silti tää niinku auttoi ja oikeasti vaalensi, tai niinku siis teki kylmemmäksi sen sävyn mun hiuksissa. Että mä antaisin 5/5. Yes, eli sen jälkeen kun mä oon ollut suihkussa ja käyttänyt noita tuotteita, niin mä käytän aina hiusöljyä ja leave-in conditioneri. Mä itse käytän hiusöljynä tätä Garnierin Response Marvelous Nectar Oil Argan bla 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 öljyä. Tää on ihan sikahyvän tuoksunen, siis tää... tää tuoksuu oikeesti ihan jotain karkeutyyliä. Ja tää tekee ihmeitä mun hiuksille. Et mä oon ite kans kokeillut tota Moroccan Oilin öljyä, mut mun mielestä tää on parempi ja tää on paljon halvempi. Niin sitten tosiaan käytän myös mun hiuksiin tätä. Tää on tämmöstä spreitä, mitä spreitaan hiuksiin ja sit se vaan jätetään. Ja tää tuoksuu niin hyvältä! Ja tää on oikeesti ihan sika hyvä. Siis tietysti kun lapsena käytti aina muumi sitä spreitä hiuksiin, semmoista niinku selvitysspreitä, niin tää toimii vähän samalla tavalla, että aina kun mä oon laittanut tätä, niin mun hiukset on niin sileät ja niin kiiltävät ja ne ei takkunut mitenkään. Ja tätä voi siis laittaa hiuksiin, kun ne on sillä vähän kosteet, niin kuin mä ite laitan ja sen jälkeen mä föönaan ne, tai voi myös laittaa kuivin hiuksiin. Joten tää on 5/5 ja tää on 5/5. Sitten niinä päivinä, kun mä en jaksa tehdä mitään mun hiuksille, niin mä käytän mun hiuksiin tämmöstä Salty Dog-spreitä Evolta.
Ja tää on siis ihan vaan normis suolasuihke, millä saa semmosen beachy wave lookin hiuksiin. Ja mulla on niinku luonnostaan luonnonkiharat hiukset, niin tää korostaa sit niitä kiharoita ja tuo vähän volyymiä. Et mä en tiedä miten tää toimii, jos on ihan niinku luonnostaan tosi suorat hiukset, mut ainakin mulla kun mulla on kiharat, niin tää toimii tosi hyvin. Tällä mä voisin kansaltaa 5/5, koska tää tekee tehtävänsä. Ehkä tää vois tuoksua enemmän, se on ainoa, koska tää ei tuoksu melkein miltään, kun mä tykkään just tuotteet tuoksuu, mut itse tuote on mun mielestä tosi hyvä. Mut sit taas niinä päivinä, kun mä haluan tehdä jotain mun hiuksille, niin mun on pakko föönata ne. Kun mä föönan mun hiukset, mä laitan kosteisiin hiuksiin tätä Moroccan Oilin Volume Moussea. Ja tää tuoksuu kans ihan sika hyvältä, ja tää on semmonen, että tää ei jää sun hiuksiin sillä ällöttäväksi, vaan niinku se tuo vaan sitä volyymiä siihen, kun se reagoi siihen niinku lämpöön. Eli tälle mousselle mä antaisin arvosanaksi 5/5, koska tää on mun mielestä tosi hyvän tuoksunen, tää koostumus on hyvä, tää purkki on hyvän kokoinen ja tää tekee työnsä, tää pitää niinku sen hiuksen niinku sen pitää olla. Silloin kun puhutaan hiusten suoristamisesta tai halutaan tehdä tosi long lasting kiharoita, niin silloin mä käytän siihen tätä Remingtonin suoristusrautaa. Tää on nyt ihan uusi malli. Mä sain tän testattavaksi vasta pari viikkoa sitten about. Ja mä oon tykännyt ihan sikana. Tää on siis ihan suoristusrauta, mutta tässä on tämmönen niinku ihme välijuttu, että nämä raudat ei oo kiinni tässä itse niinku jutussa. Ja aina kun tekee suoristusraudalla, niin mun mielestä ainakin kiharat pysyy paljon kauemmin ja pidempään, joten sen takia jos mun täytyy tehdä jonnekin juhlaan tai jotain kiharat, niin silloin mä teen ne aina suoristusraudalla. Sitten tälle raudalle, niin mä annan arvosanaksi 4/5, koska tää on niinku tosi hyvä rauta, toimii kaikkee, mutta on ehkä vähän turha tää, mä en oikein ymmärrä miksi tässä pitää olla erikseen nämä raudat tässä, että mä en sillain huomaa siinä mitään eroa normirautaan. Silloin kun mä haluan saada semmoista hiukset, mitä mulla on tänään, niin silloin mä käytän tätä rautaa siihen ja mä teen koko hiukset tällä raudalla niin, että mä aloitan aina edestäpäin ja menen taaksepäin, laitan raudan näin ja sitten mä pidän tässä näin about 15 sekuntia. Sitten mä päästän sen ja pidän kiharaa tässä hetken ja sitten mä päästän sen tälleen rauhallisesti. Ja sitten mä teen saman mun koko hiukselle, niinku tällä puolella, kaikki tälle puolelle, kiharan niinku poispäin kasvoista näin, päästän näin. Ja tällä puolella niin mä teen just niinku toistepäin, että mä pidän tätä rautaa näin päin ja sit mä teen niinku näin. Ja päästän ja näin. Ja kun mä oon tehnyt mun niinku koko tukan, niin sen jälkeen vasta mä lähden avaan näitä kiharoita, että mä jätän ne siihen niinku lepotilaan. Sitten tälle kiharusraudalle mä annan 5/5. Tää on paras kiharusrauta, mitä mä oon ikin kokeillut, ja tää on tosi hyvä tää koko. Täällä saa tehtyä tämmöset rennot kiharat, jotka kuitenkin pysyy, että ei ole liian pieni eikä liian iso. Ja sitten muotoiluun mä käytän aina tätä Moroccan Oilin hiusspreitä, siis niinku lakkaa. Ja täällä mä otan aina mun baby hairsit, koska mulla tulee aina näitä vauvahiuksia tänne, niin mä otan tällä. Tälle lakalle mä annan myös arvosanaksi 5/5. Ja yleensä jos mä teen tän mun kihara lookin, niin mä käytän siihen kans tätä Moroccan Oilin Dry Texturized Spraytä. Tätä käytetään luomaan vähän niinku tekstuuria sun hiuksiin. Tätä mä spreijaan, tää on siis vähän dry shampoo maista, mutta ei ole kuitenkaan kuiva shampoota. Niin tätä mä spreijaan juuriin ja sit mä teen niinku tälleen näin, että mä saan vähän volyymiä. Ja sit muutenkin myös latvoihin ja näin, niin se antaa vähän pitoa siihen. Tällä Dry Texturizing Spraylla mä antaisin 4/5. Okei, nyt me päästään sit mun hiustenhoitorutiinin loppuun. Eli viimeinen tuote, mitä mä käytän tässä mun rutiinissa ennen kuin mä sit taas menen suihkuun, on tottakai kuiva shampoo. Mä oon käyttänyt tosi paljon niitä Bastis tai Batisten niitä kuivashampoita. Ne on mun mielestä tosi hyviä. Mun mielestä on ihan yhtä hyvä. Tää ei ole liian semmonen, kun jotkut kuivashampoot on tosi semmosia jauhomaisia kans. Niin tää on kans tosi kevyt, mut silti tää niinku poistaa sitä rasvaisuuden tunnetta ja niin, sun hiuksista. Tällä tuotteelle mä annan varmaankin 4/5, koska tää on tosi hyvä. Niinku basic kuiva shampoo toimii ja tuoksuu hyvältä ja kaikkea. Mut kyllä se mun mielestä se kirsikan tuoksunen Bastist on kivempi just sen tuoksun takia. Mut siis niin.
itse tuote on yhtä hyvä. Huhhuh, siinä oli nyt taas koko tää setti tältä kertaa. Kiitos tosi paljon, että jaksoitte katsoa tänne asti. Ja laittakaa hei kommentteihin, jos teillä on kokemuksia jostain näistä tuotteista, niin on aina mielenkiintoista lukea, että mitä mieltä muutkin on. Ja muistakaa myös peukut ylös, niin me nähdään taas ensi videon parissa. Moikka!